Tervetuloa Kurjamarjan keitosten 13 jakson pariin. Eli tää on mun neulepodcast, missä pääasiassa on neulomiseen liittyvää asiaa. Joskus vähän virkkausta, joskus jotain muutakin höpinää. Tänään on tällainen poikkeuksellinen setup, eli tähän mennessä mä oon kuvannut kaikki jaksot ulkona, mutta nyt mä oon vähän kipeänä. Ja sen lisäksi mulla on ajatus vähän esitellä mun stässistä osa tässä jakson aikana, niin en viittinyt raahata niitä tonne märkään loskaiseen ilmaan. Ei se nyt varsinaisesti loskasta ole, mutta tosi märkää lunta ja muuta. Toivottavasti valo riittää nyt sen aikaa, että saan tässä kuvattua. Taas on pilvinen päivä, mutta yritän nyt täällä sisällä kuvata kerrankin. Tuossa näkyy toi yksi harrastus, joka on ehkä vähän enemmän miehen harrastus, mutta ootte tuon meidän koirani jo nähnyt, niin tässä on sitten meidän loput lemmikit. Uiskelee tuossa 300-litrasessa akvaariossa. Siellä on varmaan näkyykin siinä reunalla, nyt on noita kuparimonnisia ja täällä on onko tää nyt kirjomonninen ja sitten on, siellä on safiirimonnisia ja harskamonneja ja yksi partis ja sitten on noita Kongon tetroja, joita tuossa uiskentelee väliveessä ja sitten siellä on lisäksi kaksi sinileuka-ahventa eli pariskunta. Ne asustaa pääasiassa tuolla toisessa päässä akvaarioon, mutta saattavat tulla pyörähtää tähänkin päähän. Joo, eli mennään nyt sitten pikaisesti asiaan. Mä yritän nopeasti saada höpistyä kaikki, koska multa saattaa ääni lähteä. Eli mulla on valmiina toinen treusta, eli joka te olette nähnytkin keskeneräisenä miehelle. Tein Letlopista treustan sen jälkeen, kun olin omani saanut valmiiksi. Ja tää oli siis siihen Tour de Sveterin marraskuun haasteeseen, eli lahjaksi piti neuloa jotain. Ja nyt on sellainen juttu, että mies lähti tonne pihalle ja mä unohdin riipiä siltä sen treustan päältä pois, koska se on sillä nyt ollut päällä sitten melkein koko ajan, niin mä laitan tähän vähän kuvia, mitä me käytiin ottamassa tähän höpinän päälle, niin näette minkälainen se on ja ehkä laitan väliin jonkun esittelyvideo, jos se mies tuolta nyt ilmestyy ja mä saan sen painan siltä hetkeksi tähän esiteltäväksi. Mutta siis tosiaan Laine Kolmosesta ohje treosta. Mä kaivelen täältä mun tiedotteelta täppäriltä. Eli Jennifer Steinkaasin suunnittelema malli. Ja miehelle mä neuloin tän LK:ssa sellaisilla pienillä poikkeuksilla, että mä aloitin SK:n silmukoilla ja tein vähän pitemmäksi kaulan osuutta siihen niin, että lisäsin ensin MKK:n silmukkamäärään ja sitten LK:n silmukkamäärään. Olisiko siihen tullut joku 6-8 kerrosta enemmän neulottua tuohon kaulaukkoon, koska ajattelin, että mies haluaa, että se on pikkusen niin kuin tulee lähemmäs tänne kaulaan, pikkusen suojaavampi siitä kaulaukosta. Ja tosiaan Letlopista isteksin Letlopista neuloin ja mulla oli värit 1416 oli päävärinä, eli moor, eli maastovihreä. Sitten oli noina kirjoneulle väreinä oli lähempää, eli siellä oli musta 59. Sitten oli toi pehnä, on toi vaalea, eli se on numero 1418. Ja sitten on 1417 olivivihreä, mutta sitten englanniksi onkin frostbite. En tiedä, mutta kuitenkin tämmöset. Eli 1416, 59, 1418, 1417 oli mulla väreinä tossa. Ja
kulutus oli yhteensä 460 grammaa. Ja niitä meni, pääväriin meni 345 grammaa, mustaa 70 grammaa, vaaleita meni 25 grammaa ja vaaleanvihreitä meni 20 grammaa. Elikkä siitä tuli oikeasti tosi sopivan kokoinen. Hihattein tietysti reilusti ohjetta pitemmäksi, kun miehellä on pitkät kädet, ja samaten tein vartalaosaa ohjetta pitemmäksi. Pieniä virheitäkin sinne sattui, mutta ei haittaa. Onhan se tosi karkea ja mä en pysty lyhytihanen paita päällä oikeastaan halaamaan miestä, kun sillä on toi paita päällä. Mutta siis sitä pystyy pitämään ja tykkää siitä, joten se oli ihan nappi homma. No sitten toinen valmistui, jonka olette kans keskeneräiselle kyllä nähnyt, niin on nyt nämä kasvivärisäärystimet. Nämä on viimeinen valmiit. Myönnän, että kaikki langat ei ole päätelty, koska mulla jäi päättelyneulat. Kaikki mun päättelyneulat jäi mun äitin luokse. Viime reissulla mä vasta jouluaattona vajan sinne uudestaan. Tai aatonaattona itse asiassa, niin mä sitten toivottavasti löydän sieltä ne neulat ja saan viimeinen nämä pääteltyä. Jos ne ei ole siellä, niin sitten mä en tiedä missä ne on. Mutta ne on valmiit. Nämä pitäisi nyt vielä kuvata. Jos mä ehdin tänään ne kuvaamaan, niin mä laitan tähän kuvia. Jos en ehdi, niin en laita. Mutta ihan perusjuttu vaan yksi oikein yksi norin joustin, jossa oikeat silmukat on kierrettynä neulottu. Ja sitten on raidotettu yhden kerroksen raitoja, aina vaihdettu väriä. Ja nämä kaikki langat on siis mun itse viime kesänä, ei niin kuin nyt tämän vuoden, vaan sitä edellisenä kesänä, kasvivärjäämiä. Tää on joku Novitan nallea ohuempi, eli tää on joku pikkusisko tai joku sen tyyppinen. En nyt muista, eikä mulla ollut ylhäällä, että mikä tää on. Mut siinä on aina neulottu tollaista tavallaan niin kuin yhdenvärisiä raitoja on aina 20 kappaletta, mutta sitä aina puolessa välissä on vaihdettu, niin siihen tulee vähän tuollainen liukuvärinen efekti. Täällä kävi tietysti silleen, kun mulla oli vähän pitempi tauko neulomisessa ja sitä aloitin uudestaan neulomaan, niin käsiala oli löysempää ja sitten taas tiukempaa ja sitten taas löysempää. Että sen takia nämä on vähän, etenkin tämä on vähän tällainen muhkuraisempi malli, se on vähän leveämpi. Leveämpi tosta kohtaa ja kapeampi tuolta, ja tuossa on tuollainen kapea kaula. Mutta näitä ei ole tosiaan, kun näitä ei ole pääteltykään, niin näitä ei myöskään ole vielä kasteltu eikä pingotettu, että, tai niin kuin kasteltu ja aseteltu kuivumaan, että se varmaan tasottuu vielä vähän. Mutta ihan kivat varmasti tulee käyttöön, että heti kun saa vaan pääteltyä, niin nämä menee mukavasti tuollaisten ohutulahkeisten tai kapealahkeisten farkkujen päälle, niin otan kyllä käyttöön. Ja mä kyllä tykkään näistä kasviväreistä, nämä sointuu tosi hyvin yhteen, ja tästä tuli ihan kiva efekti. Niitä jäi niitä lankoja. Mulla on jossain tässä tuolla. Nyt mulla on tällainen pussillinen sit tällaisia ihania pikkupalleroita. Jokaista väriä kaksi palleroa. Että kyllä tätä vielä jonkun verran tästä tavaraa on, että saa nähdä mitä niistä teen. Tuosta mä voisin pieni hetki, mä katson mitä nää painaa. Jos toi valkasuosto näyttää oikein, niin 135 grammaa meni näihin. Ja nämä oli siis kasvivärikalin hengessä neulotut. Ja kasvivärikalihan jatkuu vielä vuoden loppuun asti. Vielä ehtii hyvin osallistua. Ehtii vielä tehdä joululahjaksi jotain kasvivärjätyistä langoista. Enää, no kyllä tässä nyt vielä ehtisi värjäämäänkin, kun jo tekee, mutta vähän tiukoille menee. Mulla on ikävä kyllä jäänyt nämä syksyn värjäykset kokonaan toteuttamatta. Mitä kaikkea piti värjätä, mutta kyllä niitä tulee sitten värjäyksiä jatkossa vielä kasvivärikalin jälkeenkin. Sitten. No, Tour de Sweater jatkuu edelleen. Ja nyt mulla on
tavarat hukassa. Kesken sitten Tour de Sweaterin joulukuun pitsihaasteeseen. Isabel Creamerin Amory. Ja mä esittelinkin siinä messujen jälkeisessä jaksossa näitä lankoja, eli Louhittaren luolan ilmatarta käytän tähän. Ohjeen mukainen lanka on muistaakseni 400 metriä 100 grammaa. Ja tämähän on 600 metriä. Eikä oo. Kun 550 metriä. 550 metriä 100 grammaa. Eikä tää on ohuempaa, mut ei oikeastaan haittaa. Mä sain tiheyden täsmäämään. Elikkä mä teen tätä koossa M1. Ja mä oon nyt tässä näin pitkällä. Takapuoli, tää on etupuoli. Ja aika kivasti menee mun mielestä nää värit. Elikkä siihen tuli ylös vähän tuollaista raidallisempaa ja sit se vähän niinku läikittyy tuolla, mikä on ihan ok mulle. Mä menen nyt täällä pitsiosiossa, elikkä mä oon nyt tehnyt 2 pitsimallikertaa valmiiksi ja 3 pitäisi vielä tehdä ja sitten hihat. Tässä oli tosi mukava mun mielestä tää olkapäitten muotoilut. Siis ylhäältä alas niin kuin näkyy, niin tehdään. Tänne tuli tänne, mä en tiedä miten hyvin mä saan sen nyt näkymään, mutta tuohon olkapäälle tuli tommonen niin kuin suora linja ensin, tai että tehtiin lisäyksiä vaan täällä etu- ja takakappaleen puolella. Ja sitten tosta eteenpäin alettiin tekemään lisäyksiä molemmilla puolilla. Eikä kun sit alettiin tekemään lisäyksiä vaan hihan puolella ja sitten täällä lopussa tehtiin ensin molemmilla puolilla ja sitten tehtiin lopuksi vielä vaan tuolla vartalon puolella. Ja mitä mä oon tätä sovittanut päälle, niin tää istuu mulle aivan täydellisesti tuolta hartioilta, ainakin nyt ennen kuin hihat on tehty. Muutenkin on tulos tosi hyvän kokonen. Eli tää pitäisi nyt saada sitten joulukuun loppuun mennessä valmiiksi ja uskon, että onnistuu ihan ok, koska näin hyvällä mallilla on. Mä ajattelin, että jos mä ennen joulua saisin ton helman valmiiksi, esimerkiksi yksi pitsimalli kerta per päivä, kun sais neulottua, niin sitten joulupyhille jäisi hihojen neulominen, niin niitä olisi sitten helppo neuloa tuolla kyläreissulla. Voisi posottaa periaatteessa sileitä menemään. Mutta sitä sitten tarkemmin, kun se valmistuu. Mutta on kiva projekti, tykkään tehdä. Ja siihen tosiaan menee vielä tätä ilmatarta, mutta mulla oli tätä siis 300 grammaa ja ei varmasti mene niin paljon. Eli mulla on nyt vasta toinen vyyhti menossa ja siitä on vielä tämän verran jäljellä. Ihanen varmaan helmaa saa 2 vyyhdistä, mutta niin kuin varmasti jää 2 ja enemmänkin pari kolme vyyhtiä, jäisikö 2,5 vyyhtiä varmaan jää tota lankaa ainakin, niin siitä saa sitten vielä tehty jonkun huivin tai jotain muuta. Ihanaa, hyvä niin, koska on todella kaunis ja ihanan tuntunen lanka ja kiva neuloakin vielä. Mutta muita keskeneräisiä mä en nyt esittele, mulla on kyllä niitä, mitä ootte nähnyt vilaukselta aikaisemminkin, mutta no. Mutta ne ei ole edistynyt mihinkään, kapat eikä miehen huivit eikä mitkään, joten niitä en esittele ja sitten on se yksi valmis, mitä en edelleenkään esittele vielä ja näin. Niin sitten voitaisiin mennä vaikka noihin lanka-asioihin. Mä otan vähän keksiä täällä. Ihania. Etenkin teen kanssa aivan loistavia. Juon muuten pukkan lakritsiteetä
lakritsipiparmintuteelta. Lempitee. Tässä on ne haarniskamonnit pyörii. Kiusasin niitä. Mulla ovat saavansa ruokaa. Joo. Eli mulla oli ajatus vähän esitellä näitä mun lankoja. Ja vähän niinku sillä ajatuksella, että mä esittelen tästä ensin mun uudet hankinnat. Ja sitten siihen liittyen vähän, että mitä mistäkin mahdollisesti on suunnitteilla tai mitä ajatuksia mulla on, mitä mä tekisin. Ja muutenkin esittelen sitten siihen perään sellaiset langat, mihin mulla on joku suunnitelma tai mitkä mä haluan itse käyttää johonkin, vaikka ei suunnitelmaa oiskaan. Esimerkiksi mä esittelen pikkusen sellaisia lankoja, jotka ei enää puhuttele minua. Ja niiden lankojen osalta niin ottakaa vapaasti yhteyttä vaikka sitten Raverin kautta joko ihan kommentilla tai sitten yksityisviestillä. Että jos joku lanka kiinnostaa ja haluatte ostaa, vaihtaa jotain, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä. Mä sanon kyllä sitten missä vaiheessa mennään niihin lankoihin, jotka ovat vapaata riistaa. Mutta aloitellaan ensin noista mun viimeisimmistä ostoksista. Eli mietiskelin sitä mun tammikuun Tour de Sweater-paitaa. Eli tammikuussa on haasteena on raidat. Ja mä yritin vääntää, tai oli niinku ajatuksena taas, että stässistä tulee, joo. Ja mulla oiskin on ollut alun perin jo ajatuksia, mistä teen, mutta sitten mä innostuin taas eri ohjeista, niin kuin siinä aina käy. Ja mä innostuin ihan tosi paljon näistä Caitlin Hunterin ohjeista. Ja mulla oli sitten sieltä useampikin vaihtoehto. Oli se Swanso-tyyppinen asia. Mä en muista, mikä sen nimi oli. Sitten oli Sunset Highway. Kirjone ole Karoke Pusero sekin. Ja sitten oli Sveik, jossa on kans Karoke-asiaa, mutta siinä on vähän Kirjone olette vähän raitaa ja sellainen pitsi Karoke. Ja mulla on ollut jonkun verran näitä Malaprico Sokin lankoja jo tässä muutenkin. Osa niistä on tuolla keskeneräisissä töissä menossa, mutta niitä on ollut tässä niin, että tämänhän mä sain vaihdossa, syysvaihdossa. Elikkä tää on väriä Lotus. Ja tämän olen itse ostanut. Tämä on väriä Sabiduria. Ja sit mulla on Hakee. Täällä itse aikaisemmin olen ostanut tämmöseen kuin Ivy. Ja sit mulla on myös jämiä näihin, niitä mä nyt tuolta esittelen. Mut siellä on Turneria ja on, en muista mikä se on se, yksi ruskea punainen. Ja sit mä kävin tuolla Sentikan nettikauppaan eksyin. Siellä oli alennuksessa nämä kaikki sokit. Ja mulla oli korissa vieläkin enemmän tavaraa, mutta päädyin sitten ostamaan noin 3 paidallista. Elikkä ostin 300 grammaa värissä alkausil. Elikkä tää on tämmönen tumma harmaa, joka ehkä jos johonkin, niin ehkä vähän vihreeseen taittaa. Anteeksi. Tätä ostin siis 3 vyyhtiä.
niistä mahdollisesti tulee jossain vaiheessa pohja Sunset Highwayhin, ehkä. Sitten ostin myöskin kolme vyyhtiä värissä Sarsamora. Jotka ovat toinen vaihtoehto Sunset Highwayn pohjaväriksi. Siinä on tollanen ihana, siinä on sinistä ja violettia ja vihreätä, turkoosin vihreätä. Tosi, tosi kauniit sävyt. Semmosta. Sitten ostin yhden yksittäisen vyyhdin, joka on mulle hyvin epätyypillinen, mutta siis väreiltään epätyypillinen, yksittäinen vyyhti ei ole epätyypillinen. Arco Iris. Tämmönen oikein väripläjäys meinkäläiselle. Mutta ajattelin, että tää olisi ihan asia Sunset Highwayhin 9-kirjoneelle väriksi. Katsotaan. Täällä on tällaisia ihania keltaisia ja joka väriä löytyy. Ja sitten ostin myös 3 vyyhtiä värissä Eggplant. Ja nämä ovat nytten pohjana sitten minun tammikuun neuleelleni. Elikkä tämä Eggplanthan on kanssa tosi tummaa, violettiin vivahtava. Ja nämä saa Sveikin seurakseen Lankafarmin vyyhdin. Tää oli joku persikka tai mikä liian, mä en nyt muista, ja täältä puuttuu täkistä tiedot, joten en nyt muista mikä väri tää oli. Mutta tämmönen ihana vyyhti. Tää sopii mun mielestä aivan loistavasti näitten kanssa siihen Sveikiin sitten. Ja täällähän on ihania tollasia mustia täpliä ja punaista täplää. Tuosta oikein verenpunaista täplää ja vähän kirkkaampaa oranssia, sit on tollainen haalea persikka toi muu. Ja näistä lähtee nyt sit muotoutumaan mun tammikuun Tour de Sweden neule. Laitetaan ne tonne piiloon. Sitten muita sellaisia ihkuvyyhtejä. Mulla on toinen vyyhti tätä Lankafarmilta ostettua, eli tässä on sama pohja kuin tuossa äskeisessä 75 merino, 25 nailonia, 100 grammaa, 400 metriä. Tää on ruoste, tummempi ruoste. Tästä varmaan tulee vielä jotain, ja siinä oli minivyyhtinä, lahjavyyhtinä mukana tätä persikkateetä. Niin ajattelin, että nämä vaikka saattaisi sopia raitana, että tosta saisi aksenttiraida johonkin huiviin. Huiviin tuohon toiseen. No sitten on nämä messuostokset, mitkä esittelinkin, eli Walk-in Linealightia. Näistä todennäköisesti tulee myös joku paita kesäksi viimeistään. Täytyy katsoa, missä vaiheessa pitää saada nyt nämä muutamat muut suunnitelmat alta pois ensin, mutta odotan. Mahdollisesti käytän samaa hartia muotoilusysteemiä kuin tuossa Amoryssä on, koska se tuntuu tosi toimivalta. Sitten on tämmönen vyyhti, joka on yrittänyt jo tulla 2 eri huiviksi ja toinen on tässä vaiheessa, eli purkuun menossa. Tää oli Lanitium Ex Machinan lankaa, jolla ei ollut nimeä. Tätä oli 600 metriä, 100 grammaa. Muistaakseni 100% merinoa taisi olla joo. Elikkä tästä todellakin teen itse jotain. Tää on aivan ihana lanka. Ja tää neuloutuukin mun mielestä aivan tosi kauniisti. Noi värit. Niinku tosi, tosi upeat sävyt, mutta se ei nyt vaan ole jostain syystä, kumpikaan mitä on aloittanut siitä, niin ei ole iskenyt.
Sitten mulla on myös tämmöset pitkään hillotut. Elikkä nää on varmaan tuolta 2009 vuoden tienoilta. Mulla on tällainen käsin keritty pallukka Ilun Handun, muistaakseni grass, väri, ja tää on kashmiria. En muista missä, oliks tässä jotain muuta, onkohan tää mulla muuten tuolla. Katsotaan, jos mulla on vielä akkuu tossa, niin vilkasen, onks mulla tää tota stashissa. Joo, tässä on 1100 metriä. Ja tää on 100% kashmiria. Tästä saakelin... ohutta lankaa. Mä oon muka tehnyt tästä nurmilinnun, mutta en todellakaan oo tehnyt tästä, vaan se oli tota... jostain toisesta, siis samasta väristä, siinä on sama väri, mutta erilainen pohja. Ja tää on nyt semmonen, siis mä haluan käyttää tän itse, mut mä en kuollaksenikaan keksi, mitä mä saan tästä tehtyä. Tää on niin tolkuttoman ohutta, sit tää on kuitenkin neulottuna melko kirjavaa. Ideoita. Ja jos jolla on joku huippuidea, minkä hän haluaa nimenomaan tästä toteuttaa, niin kertokaa, se on hilloutunut jo kohta 10 vuotta, että voi olla, että luovun siitä. Sitten samaan sarjaan kuuluu, nyt tulee rapinaa, tämä vyyhti, myös Ilun. Ja aloitettu, purettu, käsin keritty. Tää on paksumpaa. Tää on muistaakseni, olisiko tässä 800 metriä 100 grammassa. Tämmönen ruskea, sininen. Siinä on varmaan joku merinosilkki. Voisin kuvitella. Ei näistä ole enää täkejä jäljellä, ei todellakaan. Mut samalta ajalta. Tääkin, jos tää nyt jotain puhuttelee ihan älyttömästi, niin huudelkaa. Koska tota... säälittää hillota tällaisia vyyhtejä, keriä. No sitten tota... nää... on vanhaa tukua ja nämä on nyt lähdössä siihen Tour de Sweaterin palkinnoksi, joka arvotaan Tour de Sweaterin loputtua sellaisten kesken, jotka ovat vastanneet jokaisen kuukauden haasteeseen. Iso neule, pieni neule, metreillä ei väliä, kunhan joka kuukausi on vastannut haasteeseen. Niin sinne on lähdössä nämä kaksi vihreää vanhaa tukua. Eli nämä on ostettu silloin, kun tuku oli vaarassa loppua maailmasta, niin paniikissa viime hetkellä sain itselleni tukua hankittua ja värit alkoi olla silloin jo vähissä ja vaan napsin värejä sieltä ja nämä ei ole nyt muotoutunut miksikään, joten nämä olisi lähdössä ja tämä oli väri numero 16. Ja samaan aikaan hankittua löytyy myös kaksi vyyhtiä tätä tumaruskeaa, väri 18. Sitten on kaksi vyyhtiä, josta toinen on keritty väriä numero 30. Ja sitten on kaksi vyyhtiä, josta myös toinen on keritty väriä numero 20. Elikkä tämmöinen kolmikko. Elikkä näitä on nyt yhteensä 300 grammaa. Ja
kovasti haluaisin itse nämä joksikin tehdä. Mutta mä en pysty käyttää oikein villaa. Haaveilen jostakin neuletakista, kirjoneuletakista, stiikattavasta. Ois aika ihkut. Yritän pitää haaveestani kiinni ja sellaisen näistä mahdollisesti tehdä. Mutta mikäli ei, niin, tai jos joltain nyt just nimenomaan puuttuu jotain näistä tai jotain, niin tehkää mulle ohittamaton tarjous ja lähtee. Mutta haluaisin kovasti käyttää itse. Mutta tästä setistä tosiaan jo tää vihreä on lähdössä palkintolangaksi, eli se ei ole enää kaupan. Sitten vielä villalinjalla mennään. Eli villa-asioita multa löytyy täällä muun muassa. Yksi 100 gramman vyyhti riihivillan velhoa. Ihana lampaan tuoksu. 100-prosenttinen riihivillan villa. Ja velhossahan oli, mitä se ei itse asiassa olekaan noita metrejä ilmoitettu, mutta fingeringiähän tää on. Sitten löytyy myös muistaakseni suomalaista villaa, ei Suomen lampaa, mutta suomalaista villaa. Tätä löytyy 300 gramman vyyhtiä, tämmönen beige, kaksäikeinen, melko ohut. Mä näistä jotain verävälimän kiurua taisin suunnitella, en oo saanut aikaiseksi. Ja sitten olisi myös 100-prosenttista villaa. Vaalean harmaana. Näitä mä oon myös värjännyt jonkun verran, mutta tätä on nyt 200 gramman vyyhtiä on värjäämättömänä edelleen. Eli tässä olisi kans jollekin villaa käyttävälle tyrkytyksiä. Ihanaa olisi tehdä itse jotain. Toki voin jollekin muulle, ai vitsi, tehdä, mutta mä en vaan pysty käyttämään. Niin haluaisin, mutta mä en vaan pysty käyttämään näitä. Joten nää olis kans lähdössä eteenpäin, jos joku näistä innostuu. Eli harmaata oli 200 grammaa, peikeä oli 300 grammaa ja sit on toi 100 gramman vyyhtiä riihivillan velhoa. Noin malaprikot tuolta. Sitten on tällaisia satunnaisia keriä. Mä en tosiaan mitään jämäkeriä ihan kauheasti tässä nyt esittele. Tuolla on vielä paljon löytyy, et en tosiaankaan esittele koko stässieni tässä. Sitten mulla on nää, mitkä mä kanssain siinä syysvaihossa. Elikkä oli tätä Monica Design Janssin superjakkia. Ja sitten Artist Palette Janssin Merino Kashmiria. Nää ei nyt vielä ole oikein puhutellut niin vahvasti, että nää olisi miksikään muotoutunut. Tää on ihanan pehmeä tästä jakista. Mä kyllä teen itselleni jotain. Näistä voisi itse asiassa tehdä vaikka joku pääpannan tai jonkun sellaisen. Nää ihan pipon riitä. 25 gramman kerää, mutta joku panta näistä voisi tulla. Ihku. Elikkä ne pysyy itsellä, mut sitten jos jollain on keltaisen tarve, niin saa huudella. Tässä on 100 grammaa, 212 metriä, väri Canary, 50% superrasvuulia, merinoa ja 10% kasmiiria ja 10% nailonia.
hand painted merino kashmir deko. Jos tämä puhuttelee jotain suuresti, niin ottakaa yhteyttä. Sitten on muutama vyyhti Viking Vilmaa, josta on ollut tarkoitus tehdä jotain pienten lasten sukka-asioita. Ehkä ne pidän itselläni vielä täällä sivussa. Ja sitten on mun ainut vyyhti Rotvalli kaupunkilankaa, ainut kaupunkilankavyyhti. Mä en ole kaupunkilankaa vielä testannut. Tästä meinaan kanssa tehdä jollekin muulle tosin, mutta jotain vielä. Ja sit mulla on tää sellainen valikoima dropsin lankoja. Elikkä mulla jäi siitä mun omasta treustasta jäi jämiä, joten niistä tulen jotain varmasti tekemään. Ja sit mulla on dropsin baby merinoa. Ja näitä on ostettu, näitä merinolankoja, sillä ajatuksella, että mä tekisin pipon sisävuoria, tai ainakin noita, niin kuin, siis on pipon ton pantaosan sisävuoria näistä, just että jos haluaa tehdä villalangasta, niin sit voi tehdä tästä sen sisäosan, niin pystyy pitämään, ja nää on menossa käyttöön. Ja sit mulla on kokoelma dropsin alpakkaa, tällainen todella fiksu ja vilmaattinen keräper väri melkein. Tuossa on, nää on iki vanhoja kanssa 2009 vuodelta. Nää on kaksi vyyhtiä. Mut sit on niitten lisäksi vähän tuoreempaa hankintaa. Tämmönen tosi riemun kirjava hei, vihreitä ja keltaista. Mutta siis tämmönen setti. Näistä oli ajatus tehdä joku raitapaita-asia. Ehkä linja. Täytyy katsoa. Mut nekin kyllä on menossa jossain vaiheessa käyttöön ihan varmasti. Mitäs sitten omaan käyttöön lankoja vielä on? Elikkä mulla on sit täällä vielä... No nää itse asiassa on semmoset, että... Tää nyt menee vähän sekaisin tää mun systeemi. Että jos jollain on tarvetta, niin mut löytyis 2, 4, 5 vyyhtiä. Tumman sinistä ja 2 vyyhtiä. Mä en ole nyt ihan sata varma, onko nää ihan täysiä, mutta tuntuisi olevan täysiä vyyhtejä. Craftsonin 100% puuvillaa. Eli nämä on 50 gramman vyyhtejä, niin tässä on sitten 350 grammaa. Näistä mä oon tehnyt semmosen lyhythihasen paidan. Linkkaan vaikka sen tohon mun rave... Tähän show notesihin se Ravery-projekti, niin näette minkälainen näistä on tullut. Mutta tällaista olisi kaupan. Oikein tumma sininen ja sitten muutama kerran violettia. Semmoset lähtis. Mut sit mulla on mun helmikuun paita-ajatus Dur Sweaterin. Mä ajattelin tehdä, tää on ollut siis pitkään mulla tekoajatuksena, Suvi Simolan Golden Hour paidan. Ja helmikuun haasteenahan oli lisätä helmiä, tai tehdä joku, ne olevissaan helmiä. Ja mä ajattelin lisätä niitä helmiä nyt jotenkin hyvin minimaalisesti, mutta tuolla helmässä ja hioissa, kun on noi tommoset väkäset, tehty jollain tapaa jotain nostettuja silmukkoja tai kierrettyjä silmukkoja, joku tämmönen siellä on, niin niihin kohtiin johonkin niistä mä ajattelin lisätä nyt ne helmet sitten. Katsotaan, miten mä onnistun. Mä en ole oikein helmi-ihmisiä. Mutta se lanka. Niin mulla on siihen varattuna, en tiedä miten hyvin tää toimii, mutta mulla on dropsin pelleä. Elikkä tää on 53 puuvillaa, 33 viskoosia, 14 pellavaa, 50 grammaa, 120 metriä, tämän värinen. Ja tätä mulla on täällä niin paljon, että pitäisi riittää. Tätä on 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14
50 gramman kerää, niin saaluva riittää paitaan. Joo. Ne on siis vielä itse ehdottomasti käyttöön tulevia lankoja. Mutta minua puhuttelevat langat tavallaan loppuivat ehkä siihen. No joo, on mulla täällä vielä Lamanan piuraa. Mulla on yksi täysvyyhti ja kaksi vajaata vyyhtiä. Näistä varmaan kans jotain teen vielä. Eli Lamanan piura on 50 gramman vyydessä 100% alpakkaa, aivan järjettömän pehmeätä. 400 metriä 50 grammassa. Niistä tulee jotakin. Mut sitten olisi tämmöstä almaa. Perminin almaa. Elikkä 57 alpakkaa, 43 polyamidia. Ja tästä mä oon aloittanut tämmöstä pontsua, joka neulotaan tälleen niin kuin suorakaiteena ja sitten silmukoidaan yhdestä reunasta kiinni, tai siis saumataan yhdestä reunasta kiinni. Mutta en ole jaksanut, tää on tämmönen pörrönen. Pörrönen lanka. Tätä löytyy 3 täyttä vyyhtiä ja sitten tämäkin on täysi vyyhti, mutta tästä on siis tämän verran jäljellä vyyhtinä ja tämän verran olisi purettavaa. Ja tässä oli metrejä, sanoinkohan mä jo, en varmasti, 200 metriä 25 grammassa. Semmoset olisi tarjolla. Sitten mulla on näitä sukkalankaosastoa. Fluormaniaa. 2 kerää. Aloitettu, purettu, as you can see. Kaupan. Sitten on Strampyjarnin shockwoolia. 1 täyskerä. Ja tästä varmasti tulee ainakin 1 täyskerä yhteensä. Näistä mä oon 1 sukat tehnyt. Näitä oli muistaakseni 3 kerää, mä oon niinku 1 sukat tehnyt. Elikkä näistä kyllä niinku sukat tulis vielä. Nekin on kaupan. Sitten on Rekian tämmöstä. Näistäkin mä oon jotkut sukat tehnyt. Rekian. Siis Austermanin steppiä. Mutta sitä on 1,5 kerää. Kaupan. Sitten on tää Novita-kasa täällä. Elikkä nää on melkein kaikki tällaisia aloitettuja vyyhtejä. Mut jos jollain on hinkua Novitan nalleen. Niin. Täältä löytyis tämmönen värivalikoima. Täällä on tummaa ruskeata, sinapinkeltaista, pikkusen viininpunasta, vaaleita harmaata, vähän valkoista ja mustaa. Nallea tarjolla. Ja sitten olisi Novitan 7-veikkaa. Vähän olisi harmaata. Sitten olisi tuommoista sinistä. Sitten on kans vuosikertalankaa. Tämä on 2009 saanut Novitalta hyvityksenä yhdestä asiakaspalautteesta. Sitä on. Sitten on tommonen raitavyyhti. Tästä muistaakseni tuli raitoja. Tän ohutta raitaa. Ja
Sitten on tämmöinen tummaharmaa. Ja sitten on vaaleaharmaa. Tää on ihan täyskerä. Toi tummaharmaa, siitä on vähän aloitettu sukkia. Tää on myös siis aloitettu purettu, mutta täyskerä tollasena. Elikkä Seiska veikkaa löytyisi tollaset värit. Jos ketään kiinnostaa. Elikkä siinä on sen noin sukkalanka-osasto, josta mä mieluusti pääsisin eroon, koska mä en niinku kertakaikkiaan, mä en neulo sukkia. Ainakaan tällä hetkellä. Nää vie mulla täällä tilaa ja vaan ahistaa, että mun pitäisi saada ne käytettyä. Niin ne olisi niinku kaupan. No sit on vielä yksi osasto, jota on aika paljon, mutta jonka mä käyn hyvin pikaseen läpi. Elikkä on nää mun kasvivärjätyt langat. Näitä te nyt ootte nähnytkin. Tässä on tän kesän värjäyksiä pussissa. Tässä mulla on sitä ekokottonia, joka oli puuvilla silkki merinoa. Siis 50% merinoa, 25 silkkiä, 25 puuvillaa. Näitä mulla on ja näistä mä aion kyllä itse tehdä jotain. Mut sit mulla on näitä tää oli joku halpis sukkalanka. Tollanen suurin piirtein 7 veikan paksunen. Näitä te ootte, ketkä ootte kattonut aikaisemmin, niin nähnyt. Näitä löytyy monissa väreissä. Mä voisin näistä oikeastaan ottaa kuvat näistä kasvivärjätyistä. Yritän ottaa silleen, että eri lajeista, mutta näitä löytyy. Eli nämä on 75 villaa, 25 polyamidia, 200 metriä 100 grammaa. Näitä olisi tarjolla. Joo. No loput onkin sitten noita arvettuja. Tuolla. Sitten löytyy näitä aiemmin värjättyjä kanssa. Tää on tällaisia 100% villalankavyyhtejä. Leipänkävyllä värjättyä. Sitten on paljon löytyy erilaisia keltaisia sävyjä. Tämmösiä. Sitten löytyy tällaisia vähän erikoisempia minivyyhtejä. Nää on varmaan tää villaa. Tää on sitä samaa, mistä noin kasvivärisäärystymät oli. Tää on ainakin itse asiassa aika kaunis väri. En tiedä minkä takia mä en oo tätä sinne laittanut. Sitten on... Nää taitaa olla nalleja. Siinä ruskeita sävyjä. Kun näistä mä jo laitan jotain kuvaa tohon vaikka loppuun, että mitä kaikkea, minkälainen setti on, ja sieltä saa sitten huudella, jos joku puhuttelee, niin katsotaan. Ja sitten ehkä semmonen vähän isompi pläjäys näitä kasvivärjättyjä lankoja olisi tämmönen kuin I had a dream, että mä tekisin villalangasta viltin, joka on sinänsä hassua, että mä en pysty sitä villalankavilttiä itse käyttämään. Että mä olisin tehnyt näitä, oliks tää nyt filigraaniruutuja? Näinpäin. Tämmöisistä ruuduista mä oon muutaman näitä jo tehnyt. En tiedä missä ne muut kesken tai niinku tehdyt ruudut on. Ja niihin oli tarkoitus tosiaan käyttää tätä 100% villalankaa. Tää on tällaista melko paksua. Olisiko tää kans
sellaista 200 metriä 100 grammaa aika lähelle. Voi olla vähän paksumpaakin vielä. Ja täällä nämä on nämä valmiit ruudut. Tämmösiä. Mutta tätä olisi nyt sitten tätä lankaa. Näistäkin mä laitan kuvan. Mutta osassa näistä lukee, että millä nämä on värjätty, kaikissa ei. Elikkä tällaisia luonnon väreillä värjättyjä sävyjä. Pääosa melko maltillisia sävyjä. Ja näistä mä mieluusti luopuisin tietysti isommassa köntässä, että jos joku saa näistä jonkun ajatuksen, niin näistä mä oon kans valmis luopumaan. Tuossa on muutama tommonen silleen värjätty, että on kastettu vyyhti puoliksi niin kun esimerkiksi rautapuretteeseen, jolloin on saatu tollanen vähän epätasaisempi väri. Niitä on nämä kolme vyyhtiä. Tuo on krappivärjäystä, on toi alimmainen, missä on kans tällaista sävyeroja. Ja sitten on vielä yksi tämmönen setti vähän kirkkaampia sävyjä. Kyllä mä näistäkin voin siis jonkunnäköisiä tällaisia settejäkin toki pistää eteenpäin, että jos joku nyt vaikka innostuu just nimenomaan vaikka tästä yhdistelmästä, niin semmosia itse värjättyjä löytyisi, jotka ne vaan vie tilaa mulla täällä. Sitten tuossa on vielä itse värjättyjä villoja. Nämä on 100% villaa, eli tässä on nyt värjättynä sitä peikepohjaista kaksisäikeistä. Villaa löytyy tommonen ja tommoset värjättyinä. Nää on kyllä aika kauniit värit, näistä olisi ihana kans jotain tehdä, mutta ei taida tulla koskaan mitään. Että jos innostaa joku lanka, mitä näitte, niin ilmoittakaa ihmeessä ja tosiaan yritän ottaa jotkut kuvat tähän tai laitan tuohon höpinöiden päälle noita kuvia tai jotenkin päin. Yhdet, mitkä tuo jäi esittelemättä, niin Letlopia mulla jäi kans siitä miehen treustasta jonkun verran, mutta siitä on tulossa sitten pipoja lapasta ja muuta tällaista. Sitä kylmät teet hörppäis loppuun tässä vielä. Ja joo. Tämä oli nyt vähän erilainen jakso. Vähän sen perusasioita, mutta suurimman osan aikaa vei nyt nämä lankaesittelyt ja höpinät. Mutta palataan varmaankin joulun jälkeen seuraavan kerran asiaa. Ja niin, tai siis palataan seuraavan kerran asiaa. Seuraavan kerran palataan asiaa 19. päivä joulukuuta, jolloin avautuu mun neulepodcastaajien joulukalenterin luukku. Käykäähän silloin vilkaisemassa. Käykää vilkaisemassa myös muiden luukkuja. Ja kiva, jos jaksoit katsoa tänne loppuun asti. Näitä mun lankahöpinöitä. Ota yhteyttä, jos joku lanka jäi kiinnostamaan.
Ja käyn kommentoimassa Raveryssä tai sitten tietysti tähän videon alle tai Facebookiin, minne linkkaan sinne Suomalaiset Neule podcastin Facebook-ryhmään tämän videon. Ja saa tykätä, saa tilata. Uusiakin tilaajia oli taas tullut. Kiitos, kiitos kaikille uusille tilaajille ja tietysti myös paljon kiitoksia kaikille, jotka olette jo seurannut pitemmän aikaa mun höpinöitä. Toivotaan, että seuraavaksi olisi Amori valmis ja oltaisiin jo ainakin lähellä päästä aloittamaan tammikuun paitaa Tour de Sveteriinia. Toivottavasti taas ensi kerralla pääsis kuvaamaan pihalla, että nythän ei ole enää montaa päivää, kun tää alkaa valostua, tää päästään taas valosempaan päin, niin eiköhän näitä pihalla kuvaustilaisuuksia tuu kanssa ihan hyvin. Mutta nähdään taas ja miettäkään hauska joulu, jos ette satu joulukalenteria seuraamaan, niin toivottelen tässä nyt kuitenkin vielä hyvät joulut ja viettäkää rauhaisaa joulun aikaa. Hei hei!